Nyt on tapahtunut jotain ihmeellistä, nimittäin. Jotain ihmeellistä tosiaan joo. Tässä oli YouTube, me on pelaillut täällä näin ja Xboxilla ollut. Niin YouTube oli tuossa mulla taustalla ja ihan YouTube-sovellus jopa. Tässä näin Android-tabletilla, toi on Asus Zenpad 10S. Oliko se nyt se 10S vai S10? Anyways, se on siinä. Ja siinä oli jotain live-lähetyksen, jonkun live-lähetyksen rekordia menossa. Ja mä katselin sitä, tai se oli niinku taustalla tossa noin, ja sit se on tehnyt näin. Tää ei edes tottele niinku fyysiseen painikkeeseen. Tää ei tottele sulkemispainikkeeseen, ei volume-painikkeeseen. Ja tää näyttö vilkkuu. Ja tää alkoi tää vilkkuminen silleen hitaasti. Ja sit se koveni, ikään kuin joku niinku naputtaisi koko ajan lujempaa ja lujempaa tähän näin. Ja kello on nyt jotain, mitä se on. Kello on 3.50. Yöllä. Että noin, joo. Ihan mielenkiintoinen. Puki. Pidetään kotipainiketta pohjassa. Ei mitään. Sovelluspainikkeet. Ei minkään näköistä vastausta. Ja tähän ei tosiaan kukaan koskenut. Se vaan 1-2 meni tähän tilaan. Ja nyt tää ei ole kuuma. Eikä se pullistele mistään. Et mä en usko niinku, että tässä olisi mitään fyysistä vikaa. Nyt painetaan sitten toi. Painetaan tosta virtapainikkeesta, pidetään se pohjassa. Siis se on nyt koko ajan pohjassa. Ihan koko ajan pohjassa. Sen pitäis sammua. Ja tää välke, mikä tässä on, niin se on tosiaan tässä näytössä. Aikaisemmin se oli vielä, vielä vaaleampi, mut sit mä painoin tosta kotipainikkeesta ennen kuin mä aloitin kuvaamaan, niin sit se vähän niinku tummeni. Tai en mä oikein tiedä, johtuuko se siitä, mut nyt se niinku. On kyllä jännä. Takuu tässä nyt on kuitenkin, että jos se nyt levisi, mutta aika kummallisella tavalla levisi, jos levisi. Sen pitäisi niinku. Tää ei niinku tottele ei millään tavalla. Mikään ei tottele. Se vaan tekee tätä välkettä. Siis tää välke tulee ihan oikeesti, ei mulla ole täällä katossa mitään, mikä välkkyis, eikä näyttövälky. Tämä valo mikä on, niin se on tän ledi. OnePlus on ledi, mutta nyt se näkyy vielä paremmin joo. Ne sormenjäljet on aikamoisia. Mut siis. Siis tää oli tässä näin, ihan koko ajan. Mulla on ollut ohjain kädessä, mä en ole millään tavalla ollut tähän kanssa kosketuksessa. Tää vaan soitti YouTube-videoa. Siis ihan. Se näkyy näin niinku sivusta katsottuna kaikista parhaiten. Joo, kello on niinku 3, niin onks tää nyt jotain yliluonnollista?
mikään laite ollut, niin kuin mikään ei ole, että se olisi mitään sähköiskuukaan saanut tai mitään. Se on ollut tässä pöydällä koko ajan. Ei tässä ole niin kuin mitään järkeä. Ei tässä ole siis... Miksi? Tämä on siis erinomainen tabletti. Erinomainen tabletti on. Se on kyllä vaan vähän likainen. Otetaan mä tälle peitolla sitä vähän putsottua. Aha. Siis kun tää oli niinku vielä vaaleampi tää välkkyminen vähän aika sitten, niin, ja mä niinku lepäsin, tai oli niinku kyljelleen tässä näin, kun mä tuolla ohjaimella mä löysin, että tää kodi on tullut tonne Xboxille. En oo sitä ikinä kokeillut, mä ajattelin nyt kokeilla sitä, ja sit samaan aikaan tää rupes välkkyä. Se oli niin hyvä, että se välkky sille tim, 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 ja sit se niinku nopeutui. Ihan niinku joku olisi alkanut napauttamaan, niinku, että se kosketukseen vaikuttaisi. Niin. Siis niinku ihan outo. Ja mä saan sitä kiinni, siis... Kattokaa ne. Se ei pidä mitään ääntä, se ei inise. Niinku silleen, että olisi joku puki jossakin. Noni. Nyt se alkaa tottelee. Nyt se kai niinku sammu. Nyt se sammu. Akkua tässä oli semmonen joku 50-40% varmaan. Kun mä aloitin ne YouTube-videot, se oli kyllä jonkun parisen tuntia varmaan ainakin video näyttänyt, mutta tota... Ei se niinku kyllä akku. Jos on akku, niin tota... Tähän pitäisi tulla kuitenkin semmonen kuva. Että pitää ladata. Miten tää tällä tavalla kuoli? Aivan käsittämätöntä. Mut joo. Käydään laittaa se virtoihin. Tässä on USB-C, niin pitää mennä tonne. Noin. Mitä siinä kävi? Siis miten se niinku noin tyhjäksi meni ihan siis? Ei niinku mitään järkeä. Ikään kuin siitä tulisi varastettu sähköt. Mikäköhän? Mikäköhän tota... Henkiolento siitä kävi sit nappaamassa energiat itselleen. Ihan tosta noin luvat. Ei me saada siihen virtaa nyt edes, kun se on latauksessa, että tota... Lämpeneekö? Ei tää ainakaan toistaiseksi näytä lämpeävän mistään. Mut ikään kuin ihan joku EMP-pulssi olisi tullut siihen. Että... Siis se vaan niinku rupes välkkymään. Video loppu. Puheen sorina loppu. Ja sit mä katsoin, että mitä ihmettä, ja sit tää vaan välkkyy. No mä jätän sen tohon nyt lataukseen ja katsoo sit mitä ihmettä tää. Tuliko tälle tunnit täyteen? Kummallinen tapa on kyllä. Sitten jos näin on. Käydään nyt sit vielä katsomassa. Miten tää tabletti täällä voi.
Jotain se tekee, välkyttää. Tätä merkkiä mä tarkoitin tai kuvaa, että olisi tää pitänyt tulla. Se tulee siihen nyt, mut en mä kyllä ymmärrä, miksi se tavallaan käynnistelee itseään. Onko se lämmennyt? Ei, ei se ole kyllä lämmennytkään. Noin. Kokeillaan käynnistää se nyt. Okei. No, nyt on hyvä. Siis ilmeisesti se kirjaimellisesti meni täysin tyhjäksi se akku. Siis ei se niinku ihan normaali olosuhteissa näin tee. Et silloin kun siitä loppuu akku, niin yleensä laite, Android ainakin, niin sammuttaa itsensä kyllä sillä tavoin, että sinne jää sitä semmoista hätävirtaa kyllä jonkun verran, mutta katsotaan nyt minkälaiseen tilaa se tästä nyt sitten käynnistyy, jos se jaksaa käynnistyä. Kyllä se varmaan siitä jo jotain virtoja on saanut. Se on tuossa pikalaturissa kiinni. Jaha, meni heti, virta pois, suljetaan, se ei oikein, se ei näkynyt teille, mutta niin siinä sanottiin. Eli sille ei ole tarpeeksi vielä virtaa, mutta mä en taju, miksi se tekee tätä. Että se niinku yrittää käynnistyä väkisin. Tässä tilassa sen pitäisi olla, mutta ei palautua tähän. Se tekee tätä silloin, kun jos se on koneessa kiinni ja niin virta kerkee loppumaan ennen kuin se saa tavallaan niin kuin johdosta sähköä. Niin silloin se tekee tätä, mutta tämä on semmoisessa USB:ssä tuolla näytön takana. Jossakin tuolla. Anyways, niin se on sellaisessa, mihinkään ei liity tietokoneeseen, että se ei ole mikään hubi, vaan se on vaan siis latauspistoke, USB-latauspistoke. 5 volttia taitaa olla. Ja tää ei ole tässä ennen näin tehnyt. Mä annan sen nyt sitten, jos se tuossa loopis haluu olla, niin olkoon. Ei sille mitään voi. Noin se on ladattava anyway. Kai se sitä jotain nyt sit ottaa. Mut tosi jännä. Jännä juttu kyllä. Ei sen siis. Mä en tiedä, pitää katsoa, jos mä jostain jotain logeja pystyisin näkemään, mut mä veikkaan, että tämä jo floodaa ne logitkin sellaiseen muotoon, että niin ei sitä nopeasti ainakaan tule löytämään sitten, jos tää jotain syslogia tekee. Mä vähän veikkaan, että ei se kyllä tässä vaiheessa edes tee sitä. Että tää ei pääse niinku edes bootloaderille, niin aika jännä. Joo, kai sitä tervehtyy. Tämmönen vähän erikoisempi video, joo. Selvä. Mä menen jatkaa pelailua, kun vielä ei nukuta. Kello on 16:30 jo, mutta mitäs silloin? Nyt on vasta sunnuntai. Ei tässä mitään hätää ole. Hehe. Tai no, en tiedä, mitä tämä laite mahtaa tehdä sille asialle. Tai joku. Siis kun se on niin vaan kummallista, siis se virran totaalinen meneminen, että jos se sit on, että laite ehkä on ehjä, mutta akku olisi saattanut nyt sitten piipahtaa. Mut miksi? Miksi se piipahtaa? Tähän pitäisi tulla niinku prosentti yksi ja sitten semmoinen vihreä ikään kuin niinku myrkky nousee tuommoista lasipatteria niinku sisällä. Että se on tavallaan niinku energiaa sitten se vihreä. En mä sitten tiedä, oliko se niinku lasipatteri vai ihan vaan patteri. Anyways, on mikä on. Mutta ei siihen kyllä tule yhtään mitään. Kumma juttu, joo, mä siis tommosen se tekee. Mä vaihdoin laturia, tai siis oikeastaan kaapelia. Asuksen oma kaapeli ei lataa, mutta tämä Tigerista hankittu 3 metrin joku remmi, niin kyllä sitten lataa.
jostain syystä, mutta tässä on kyllä sitten toi tota noin niin asuksen oma tota noin niin laturi täällä näin, että en mä tiedä onko sillä nyt merkitystä. Näyttää nyt jotain olevan, koska se animaatio ainakin rupesi toimimaan, että toi mikä mulla on täällä tietokonepöydällä, niin tämä niin se on vähän niinku semmoinen virta sitten näköjään, että se kyllä niinku jaksaa pitää yllä sitä, mutta se ei sitten niinku lähde lataamaan sitä ainakaan tällaista nollatilasta. Tai se ei niinku anna tarpeeksi virtaa. Mutta joo, nyt sinne tapahtuu jo asioita. 1% nyt meidän pitäisi pystyä tää tota noin niin jo veikkaamaakin. Katsotaan, jos se nyt jaksaisi käynnistyä. Kyllä on. Kyllä on ihme. Mitä ihmettä sille tapahtui? Ja kun se välkkyminen oli niin kummallista. Kertokaa ihmeessä, jos on tapahtunut teille jotain tämänlaista ihmeellistä omille laitteillenne, niin tota. Mulla näitä vehkeitä on vaikka kuinka paljon tuolla noin ja näin poispäin. Mutta tämmöstä akkukuolemaa ei ole koskaan ikinä ennen tapahtunut. Joo, siis se nyt käynnistyi ihan ok. 2% akkua on tällä hetkellä. Olisiko se saanut jo vähän enemmän? No 2% siinä tuli, käynnistyi. Ja siis, okei, katsotaas mitä ohjelmia meillä on siellä päällä. Meillä ei ole siellä mitään ohjelmia päällä, arha. Selvä. No kun tää nyt käyttäytyy tällä tavalla, niin voisiko tää tarkoittaa sitä, että se olisi yrittänyt tänne mahdollisesti. Se olisi voinut mahdollisesti yrittää tänne ladata päivityksen. Joo, ei. Ei kuitenkaan. Ei lykästänyt niin paljon, että Asus olisi tänne jotain sellaista tehnyt. Toisaalta olisi vaan mennyt päivitys vaikka jotenkin pilalle, mutta ei. Ei mitään semmoista. Joo. Mutta nyt se siis toimii. Se ei kuumene mitenkään ihmeellisesti. Me voitaisiin täältä katsoa noin lämmöt. Katsoa noin lämmöt, missä tuo elää. Tällä hetkellä 31 asteessa. Ja sit mun pitää mennä katsoa niitä, jos täällä jotain syslokeja jossain on, mutta mä en nyt sillä teitä vaivaa. Se lähti toimimaan tosiaan jo nyt ja kyllä on taas joo. Kyllä on jännä. Jätetään se siihen nyt ihmettelemään ja eiköhän toi tuosta tokene, mut kummallinen juttu on. Eikö näin oo? Täältä. Tähän.